Keilailukornerista taas Janne, moro. Hammer Challenge viikonloppua eletään. Siellä on toisiksi viimeinen erä tällä hetkellä menossa ja itse on menossa sitten siihen vielä vikaan erään pelaamaan. Et finaalitulos mulla jo on ja vähän joutuu jopa jännittää, että riittäisikö siihen 14 parhaan joukkoon. 6 saa mennä kahdesta viimeisestä vielä niin kuin kahdesta viimeistä erästä ohi ja silti mä olisin 14. Että se olisi kyllä aika siisti, että pääsis sitten sunnuntaina vasta aloittaa, niin kuin huomenna aloittaa vasta periaatteessa pelit ja jänniä hetkiä eletään. Kyllä mä kuitenkin yritän henkisesti valmistautua siihen, että illalla alkaa jo pelit. Et A-finaalin se ykkösvaihe alkaa joskus 8:30-9 aikoihin illalla, että ja siinä keilataan sitten niinku parhaimmillaan tai pahimmillaan vielä 5 sarjaa. Eli se on paras 5, eli 3 voittoa tarvii sitten jotain toista pelaajaa vastaan pelata, että siinä on äkkiä kello 11 illalla. Et se on kyllä kova etu olisi, jos pääsis suoraan sunnuntaille, niin pääsi ajoissa nukkumaan tai ainakin lepäilemään. En tiedä mitenkä uni tulisi sitten siinä. Mut 9 sunnuntaina sitten alkaa se A-finaalin kakkosvaihe. Ja siinä mennään samalla idealla, että mies miestä vastaan pelataan ja paras 5 jatkaa. Kävin äsken aamupuurolla tossa ABC:llä ja ensi yöksi on varannut Helsingistä hotellin, että aamulla ei tarvi ihan hirmuaikaisesti sitten herätä. Mutta jännä viikonloppu tulossa. Tosi siisti olla finaalissa. Tosi siisti päästä tänään vielä keilaan vikaerää. Katsotaan kuinka meidän käy.
Nyt on lauantai, finaalin ensimmäinen osio meneillään ja kävi niinkin hassusti, että mä pääsin suoraan sinne 14 parhaan joukkoon ja mun pelit alkaa vasta huomenna. Tänään kävin heittää vielä tuota viimeistä erää ja alku oli nyt tällä kertaa tosi selkeä, että hienosti avattiin 4 Pekkaa se ensimmäinen sarja siinä, siihen sain 268 ja seuraava sarjaa taisi tulla vähän huonompi. Kymppiruutuun tuli 3 ja 6 paikon jälkeen. Siinä oli vähän pisteitä, mutta kaikin puolin pelaaminen tuntui hyvältä. Sitten mä aloin siinä vähän testailemaan. Jotain 5 palloa testailin samassa sarjassa ja alkoi ne pisteet pikkasen sitä laskemaan, mutta 12 puolikas kuitenkin ja olisiko 1 missi tullut koko päivänä. Et siinä mielin niin kun hyvää peliä ja jossain vaiheessa huomasin, että alan heittää taas ihan sikalujaa, että lähti semmonen tatsi siitä, mutta loppuun sain aika hyvin sen sitten kuntoon. Nyt kannustetaan kaverit vielä tästä tänään finaaliin huomiselle päivälle. Huomenna sitten itse. Tuosta Essin kanssa just juttelinkin, sanoin, että mun maha on niin täynnä ja mä oon niin tyytyväinen tähän tilanteeseen, mikä nyt on, että pitää jotenkin saada latauduttua vielä silleen huomiselle, että ei mene sinne vaan fiilistelemään tyytyväisenä, että silloin harvemmin sitä parasta tulosta tulee. Oliko sulla Essi mulle jotain kysymyksiä? Jännittääkö? No ei mua kyllä välttämättä ihan hirveästi, ainakaan vielä jännitä. Mä veikkaan, että illalla kun menee hotelliin pötköttelee, niin sit sitä alkaa miettiä, että huomenna on sitten iso päivä. Kyllä tää on ihan varmasti kuitenkin mun elämäni isoin finaali, mitä on ikinä pelannut. Ja muutenkaan talissa en ole finaaleissa varmaan ikinä ollut. Joskus jossain rankingissa pääsin katista jatkoon, mutta olin sitten koko kisan viimeinen siinä. Tai jatkoon päässeistä viimeinen. Ehkä, niin kuin sanotaan, hyvällä tavalla pikkasen jännittää, mutta ei paljon.